Esko tässä, moi. Tän eilisen kisan nimi oli 64. Hyrylän ajot. Eli siis kyseessä on yksi Suomen perinteikkäimmistä fillarikisoista. Reilut 20 kuskia tässä kategoria kolmosen, nelosen ja harrastajasarjan yhteislähdössä Vantaan Seutulassa. Edessä on 48 kilometrin kierros ihan kiinnostavalla reitillä. Alun saattoajo oli peräti 4 kilometriä, sillä matka suuntasi kivistöön melko vilkkaille alueille. Ja kivistöä taas tarvittiin, koska haluttiin päästä herkuttelemaan Tapolanmäellä heti alkumatkasta. No niin, moto viittaa vapaan vauhdin alkavan. Tämä Tapolanmäki löydettiin 10 vuotta sitten, kun SM-kisojen reitti piirrettiin kulkemaan siitä. Tämä mäki ei ole sinänsä mitenkään kamala, mutta näillä kulmilla pienikin nyppylä kelpaa. Ja varsinkin moneen kertaan ajettuna sellainen voi pilkkoa porukkaa. Ahoniitin tieltä löytyy gravel-eksotiikkaa. Viime kesänä oli 30 asteen helle tätä kisaa ajettaessa ja hiekkatie pöllysi. Ja paljon oli irtokiveä, kaikenlaista soraa, haastava ajaa silloin. Tällä kertaa edellisen päivän runsas sade oli pakannut pinnan tiiviiksi ja varsin helpoksi ajaa. Tällä soratiepätkällä ajettiin aika vaihtelevasti ja se houkutteli pieniin irtiottoyrityksiin. Ja kannattaa panna merkille, miten vaivattomasti tuo vihreä paita tuossa edellä loittoneen. Tässä pitkässä mäessä noiden gravelpätkien jälkeen taisin ajaa porukan keulilla liiankin varovaisesti. Pikkuhiljaa ukkoa pukkas tämän mäen laella ohi yksi toisensa perään. Te varmaan siinä, jotka ohi meette, niin taisitte miettiä, miksi mä päästin tuon karkulaisen menemään niin helpolla. Ja vaikka mä olinkin tuossa porukan keulilla, niin ei mulla olisi ollut juuri tuon enempää vauhtia tarjolla. Kyseessä ei ollut tietoinen valinta, vaan niin sanottu luonnonvalinta. Nyt ajetaan Nahkelantietä kohti Palojokea. Ja tässä joen jälkeen niin taitaa tulla viimeinen irtiottoyritys, kun tämä reaktorstangan kaveri kiihdyttää ylämäkeen ja kukaan ei tässä välittömästi säntää perään. Tämä toinen irtiottaja ajaa kyllä hyvin, mutta tällä kertaa ero pysyy sen verran pienenä meidän joukkoon, että useampikin taitaa meistä tuumata, että kuminaho vetää kyllä meidät yhteen ennen pitkään. Mikä on harmi, niin jos mä ymmärsin oikein, niin kun toi seuraava klippi tulee tuosta Rusutjärveltä, niin mun ymmärtääkseni tää äskeinen kaveri missasi tämän käännöksen oikealle kohti tonne soratietä. Molemmilla puolilla tietä on kyllä kyltit, mutta varsinkin jos on muutoliikennettä, niin kyllähän ne helposti sit voi jäädä huomaamatta. Myös tää sorapätkä oli hyvässä kunnossa. Tuossa niin pilvistä näkyy, niin on jo vähän synkempää. Ja muutama vesitippa me saatiin, mutta me yhden kierroksen ajajat, tai ainakin pääjoukko meistä, selvisi kuivana koko ajosta. Tiedän, että pidemmän matkan ajaville oli tullut sitten rakeita ja vaikka mitä, ja oli ollut todella, todella kylmä. No, reissun loppuosa oli tuttuja lenkkiteitä Lahelan ja Ruotsinkylän kautta Katriinan tielle. Muutamilla oli kovasti hinkua ja kovempaa ja koittaa ottaa karkulainen kiinni ja kovasti käytiin keskustelua tuossa ajon aikana, että hei hei, millä tavalla ajettaisiin.
mulla ei ollut semmoiseen rahkeita ja mä olin ihan tyytyväinen tuossa porukassa ajamiseen. Aika hyvin kuitenkin mun kroppa alkaa jo toimia sen auton kanssa kolaroinnin jälkeen. Ainoastaan putkelta ajoja, ihan tämmönen kaiken peli heittäminen ei vieläkään onnistu, mutta tämmönen niin sanottu vauhdikas porukkalinkki kyllä. No niin, mun GoPro on tuossa bussipysäkin katolla ja näyttää maalikameran kuvaa. Tässä se vihreä paikka tulee pari minuuttia meidän muiden edellä. Onnittelut voitosta. Ja puolet lähdön porukasta tulee sitten tässä pääjoukossa kimpassa. Kiitos kaikille. Hyvää ajoa kaiken kaikkiaan. Kuka voitti? Oliko tää viimeinen kierto? En mä tiedä mitä näin. I have a secondary finish camera here.